Ja tervetuloa uuden pariin! Tässä videossa me tulemme kerran pelaamaan Geogesseriä, mutta tänään me tullaan pelaamaan Suomen mappia, eli ollaan Suomessa. Hyvin yksinkertaista, eli missä päin Suome ollaan. Lähdetään suoraan liikkeelle. Eli tosiaan tämä ei ole siis ihan täysin se Geogesser, vaan tämä on Open mutta täysin sama juttu. Mutta missä päin Suome ollaan? Ensimmäinen ö, mesta. Totta, ollaan selkeästi jossain ihan perämet tässä, koska mulle tämä on just tämmöistä, kun Suomessa on. Suomi on sen takia vaikea paikka, koska siis täällä ei oikeasti kaikki meistä täyttää ihan samalta, ellei me olla Helsingissä tai niin pääkaupunkiseudulla. Mutta siis, mitä mä voisin tästä? Tosiaan tuossa lukee joku Silmälammentie, mutta mulle ei mitään hajua, missä on Silmälammentie. Joten tosiaan tää on Opening Gesser, jos itse pelata, niin käykää pelaamassa. Geotastikissa ei löytynyt suomi-versiota, niin piti, piti, piti täältä, niin tää oli ilmoinen tosiaan tämä. Mutta löytyykö täältä oikeasti yhtikäs mitään? Se voi olla ihan mahdollista, että ei oikeasti löydy yhtään mitään. Pitäis mä oikeasti vaan veikata. Okei, okay, mikä fiilis mun tulee näistä? Tää on just semmonen niinku tosi, niinku ihan, ihan tosi random mesta. Me ei olla missään niinku, että me, me ollaan kuhumos, ei voi kyllä olla. Me ollaan Haapajärven tuolla. Ei varmasti olla, kyllä. O Oho! <tuhumas> 14,3 kilometriä. Okei. Okay. No. E Jatkuu. Nois. Um. Okei. Okay. Okay. nyt ei lue sitä tota, tietä. Se lukee vaan 501, joten se on ehkä hyvä juttu, että mä en niinku, kukaan ei sanoa mitenkään. Tää kyllä näyttää ihan erilaiselta kuin äskenen. Me ei olla ihan siellä pohjoisessa, koska tää on tämmöistä. Tämä niin kuin... Tää on varmaan jotain tämmöistä niinku, kuin... metsäteollisuusmetsää koska ne on niin jotenkin tarkasti rajattu. Mä en oikeasti tiedä, mä tätä selittää, mä kuulostan fiksulta, mutta ei mulla hirveästi ole mitään. Öm, mikä se Ahokkalan koulu, suontaus. Missä on Ahokkalan koulu? Ei ole harmainta aavistusta. Mutta tulee heti fiiliksen, että me oltaisiin tyyliin täällä, niin kuin, täällä päin Suomeen. Mä en tiedä miksi. Ei mulla ole niin mitään, mitään niin syytä sille, mutta tulee vaan fiilis. Okei, okay, aika vaihtuu. Heitä taas jotain. Suotar, joku, en mä oikeastaan saa selvää Eikä mä toksa. se ei, huijaa, mistä tämän tien nimeä, mutta se ei, kun se ei se kerro mulle mitään. Mä joudut alkaa olla ihan siellä pääkaupunkiseudulla, missä mä vaikka oon. Se on aika varma. Mutta se tarkkaa sieltä mulle mitään hajua. Ahokkalan tie, eikö siis koulu. Ahokkala kuulostaa kyllä semmoiselta, että se voisi olla jotenkin tuttu, mutta samalla se ei ole kyllä yhtä. Ja jälleen kerran mulla on taas ihan täysin samassa mestassa. Näyttää, siis täältä näyttää jokainen hemmetin maalaismaisema koko Suomessa. Nämä myöskin, nämä näyttää semmoiset tosi vanhoilta. Mä yritän kuulostaa, niin kuin, että täällä on jotenkin. Me ei olla ihan täällä, me ollaan niin kuin tämän alapuolella, se on aika varma. Mä, mulla tuli eka fiilis, me täällä, tää, me ollaan kurikassa. Ei, me ollaan, me ollaan niinku kurikan tuossa. No niin, nyt kyllä meni. Äsken oli ihan hyvää tuuria, mutta nyt vielä kyllä. No, siellä oli Hakkala. se oli tuolla tota, joen sun vieressä. Very close, no ei nyt hirveästi, 300 kilometriä. Um, Okei. Okay. Totta, oho, nyt on vielä kirkasta. Ei minä nähdä mitä Tänne me ei mennä. Onko tämä joku autorata? Ei. Mikä toi? Onko tuommoinen niinku tyylökin motocrossi tai tuommoinen? Ehkä. Ehkä myöskään ole. En tiedä. Tuossa lukee taas. Ko en mä, mä en Mä oikeasti pysty lukemaan noin Ehkä on hyväkin juttu, koska tää on vähän huono tää opening kesser, koska just ton takia. Mutta muuten tää on kyllä ihan hyvä. Ei tässä muuten mitään vikaa ole. Mutta to ton puolesta vähän huono. Että näkyy tuo tien nimi. Koska jos nyt sattuu, se olisi joku, missä mä aika tiedän, mutta ei ole nyt ollut semmoistakaan. Ei tuossa ole joku tommonen tienviitta tai tommonen, ei ollutkaan. Siinä näkyy vaan, että se Rakuma ja tuollainen tota... Ah, unohtakaa tuo. Lukisiko tossa mitään? Niin kuin mitään semmoista, mikä on tässä mitään edes. Ei, se on sama juttu. Mutta tossa lukee jotain. Ah, mä, luken lukee Särkänniemi, mutta se lukee siis Särkiniemen. Ei perhana, mä luulen, että se oli Särkänniemi, jos mä olisin Tampereella, mutta ei. Se on Särkiniemen moottorirata. Niin moottorirata, herra Okei, okay, no siis... Särkiniemi kuulostaa siltä, että me ollaan jossain ihan jossain semmosessa, missä mä en ole koskaan käynyt. Mutta tarkempaa sientiä mulle harmainta aavistusta. Okei, tuon taas joku uusi tienviitta. Ei vielä vaan tossa. Oikeasti siinä jotain hyvää. Siis oikeasti tää on koko ajan toi sama, mutta ei tossa jotain. Halkosaari. Okei, siis Halkosaari ei kyllä. Ei, ei mun kelloja. ei, ei mitenkään. Ei, ei, totta. Nyt ei kyllä pakkasata mulle harmainta aavistusta jälleen kerran, missä me ollaan. Se ensimmäinen veikkaus oli niin hemmetivä tuuri, että huhuh, mutta sen jälkeen kyllä lähti alaspäin. Kerran kun kuulin käyttää, niin tuuri ei koskaan saa takaisin. Mutta mikä tuolla, tuolla joku tien viittaa, ei se toskia. A1K, ah, mihin. No joo. Okei, vielä tuossa lukee, Tuo on vähän niin isompi tie. Hei, haista, miksi tää on. On niin pitkä salo, Övermark. Pitkä salo. Ööh, mä en tiedä, missä on pitkä salo. En, ei, ei harmainta aavistusta. Oikeasti mä kukaan sanon samaa, samaa, sanaa, mutta siis... Tyrniä. Ty... Mikä? Okei, okay, no se ei mutta siis tyrniä. Tyrniä. Oikeasti. Okei, okay, mikä, mikä fiilis mun tulee? Joo, kasvillisuus kyllä vaikuttaa semmoisen, meillä on ihan sillä pohjoisemmassa, koska itse pohjoisemmassa ei ole niin paljon näitä öö, koivuja. Onko noissa koivuja? Ei varmaan on, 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 on koivuja. Joten me ei olla siis, me ollaan myöskin taas tässä. Me ollaan tuolla, ihan randomilla. Ja taas ihan eri puolella. Lappajärvellä. No siellä on Sarkiniemi Niska. No, joo, Övermarkki Ja Anna, mut joo. No seuraavaa, seuraavaa. Höyst höystösen tie. <hys> höystösen tie, herra jästä nimi. Höystösen ni tie. Sitten tulee mieleen joku hemmetin, en mä tiedä, ei kosta mitään. Siis tää näyttää täysin samalta kuin ne kaksi viimeisintä. Siis aivan täysin sama. Nämä Suomi pitää eivät kyllä hirveän helppoja. Ei kovin helppoja. Okei, siinä on joku tommonen. Joo, tää kertoo aika paljon. Täällä on se on kyllä iso. Se ottaa pois tosi monta eri paikkaa. Ainakaan meillä on Helsingissä, se on aika varma. Öm. Okei, mies toi on jo. Hei. Öh. Ota, siihen lukee. Miksi se on. <laughs> hemmetti, se on kasvanut umpeen tuo hemmetti se on kasvanut umpeen, jonka takia mä näen sitä. Se on, se on, tää on ihan tässä. No, kiva homma. Tosiaan jos ruumiitte, mä vaan vasemmalla katsoa tää kuva. Mutta tota... Öömm, missä päin me ollaan? Okei, okay, siis täällä, kuten huomaatte, täällä ei ole enää niin paljon koivuja. Se kertoo sen, että me ollaan niin etelässä. Ei kerro mitään, en mä oikeasti. kuulostaa fiksulta, mutta en, en ole sitä. Öömm, mutta... Se tie, ainoa, Tien, onko se tien viitta vai semmoinen kuitenkin, mikä kertoo jotain pientä, niin se oli kasvanut umpeen, joka kertoo siitä, että tämä mesta ei ole mitenkään hirveän eloisa. Näin voisi ehkä sanoa. Tämä näyttää semmoiselta, että missä tota, jos menee mökille, niin ajaa tätä tietä kolme tuntia, jonka jälkeen näkee jonkun pienen mökin siellä. Mutta tuleeko täältä yhtään mitään vastaavaa? Vai pitääkö mä heittää jälleen kerran lotolla? Hei, siinä lukee jotain. Siinä lukee jotain pientä. Onko sekin kasvanut umpeen? Tää on tosi se... Ota. Ja miksi en... Mene nyt sinne takas. Mene takas. Ei oikeesti, sekin on kasvanut tolleen vähän silleen umpeen. Et mä en näe sitä. Se... Ho... Oikeesti, siinä lukee joku lampi. Onko se yli on niin susilampi? Ja hopeaa, en mä tiedä. Siis toki on kasvanut vähän niinku puoliksi umpeen. Siinä on tullut ihan puska tossa edessä. Mä Kato, mökki löytyy. Mä sanoin, että tää mökkitie. Okei, missä on mökkiteitä? Tää on siis täysin faktapohjainen, että Outokummussa on tosiaan mökkejä. Aa, ah, se oli Suomessa. Jukolassa. No Jukolaut. Se on siellä. Ei hallaha. -aho. aho ja Pason aho ja Holma. No joo, okei. Jatkuu vielä. Ainakin katsotaan, kuinka on tähän tänään. No niin, nyt tulee joku isompi. Okei, Helsinki on 45 kilometriä ja onko toi nyt, onko se Nurmijärvi? Joo, toi on aika pikselöitynyt. eihän tossa lue ei, toi näyttää vähän. Mä olen aika varma, että se lukee nurmijärvi. Mutta kun toi on niin pikselöity, niin tossa lukee nurmujärvi. Tai nurmujärvi itse asiassa. Mutta mä oon siis Helsingistä 45 kilometriä. Tai 45 kilometriä on ollaan tuolla Helsingforsissa. Ja sitten me ollaan, tota, sit ollaan niinku <coughs> Nurmijärvestä vähän niinku lähempänä. Joten ollaan niin kun, vähän niinku täällä päin. Vaikea sanoa. Nurmijärvi, missä? Sori, nyt onko tämä? mä en ole ihan varma, missä päin on niinku Nurmijärvi. Silleen tota... Öö, niin, mä en ole ihan, ihan tota varma, että missä päin se on, mutta se on tuossa Helsingin, Helsingin, vieressä kyllä, mutta... Saatan olla se myös sokea, että se varmaan lukee tästä hetkellä mun näytöllä, mutta mä vaan luen löydä sitä. Eli, tai sitten mä oon täysin idiotti, koska mä oon siis aika tyhmä, joten tota, se voi olla siitäkin vaan. Tammisaari, Hanko, Helsingin hako, tietysti pääsy. No Nurmijärvi löytyy sieltä. Nurmijärvi on 14 kilometriä, Helsinki on 45, joten voisiko olla tossa? Öö, mä en tiedä, että jotain tuohon 130 keskelle. Ha. mä näkään hyvinkään vieressä. No joo, ihan hyvin. Ei kuitenkaan lähin. Se, siis se ensimmäinen, mikä saatiin, niin se oli ihan vieressä. Ja <coughs> jälleen kerran. Äsken aika sutkut helppo. Ja nyt me ollaan aivan perämettällä. Katoin taas jälleen kerran OBS. Mulla on jotenkin hirveä obsessio katsoa tuonne OBS. :ään. En luntannut, koska siinä ei ole mitään järkeä. Mikä lukee Korpisen tie. Korpi, korpio, en mä lue. Tai en mä pysty lukemaan, Hirveä on hirveän vaiketa. Mutta tota, jos totta puhutaan, niin mulle harmanta aavistusta, missä me ollaan. Tai siis tää on niinku, mä kokaan sano harmaata aavistusta. Ehkä joku uusi sana, mutta kuitenkin ei, ei ole tietoa, ei mitään, ha, niinku mitään hajua, mitään. Siis mi onks tää, niinku, täällä joku? Onks täällä joku niinku tyyppi asunto? No kyllä mä tuolla voisin vaikka mun kesäyössä nukkua. No ihan mukavan näköinen mun mielestä. Tuolla on niinku pieni kolo, että saa happea ja tohon voi mennä kärjytyä tohon kohtaan. Kyllä mä tossa voisin nukkua. Mm, kesäsi ehkä vähän, joku niinku talvisi vähän huono, kun tulee kylmä. Okei, okay, täällä on mökkejä. Okei, okay, olemme taas siis mökki, mökki niinku alueella, ainakin toi näyttää siis mökiltä semmoista hirsi. Ei muuten ehkä olekaan. Me ollaan pellolla, eli me ei olla siis... Öh, no, ei kauhean etelässä, oletan. Tää on ihan väärässä. Mutta aika paljon kuivuja. Oikeasti mä muuten ottaa toi koivu juttu pois, ei siinä oo mikään. Ei se kerro mistään. Me ollaan ähtäris. Me ollaan ähtäris toho. Me ollaan... Ei Suomussa ole, mikä toi? Ei oli se Suomussa ole. on vieressä. Hietavaarassa, Ojalassa, Seppälässä, Korpikylässä. Joo, Öö, kello on kaksi, kaksi, minuuttia ollaan kuvattu. Mä voisin vielä, tota, otetaan vaikka kolme vielä. Kolme tämmöistä ja katsotaan, kuinka hyvin päästään. Siinä lukee taas joku riutosaa, rihtyyliin ehkä, tai joku. En mä oikeastaan pysty lukemaan tosta. Mutta tota, se ei anna mitään vinkkejä mulle. Ja itse asiassa me ollaan, niin kuin, jos tota, nämä tiet on ollut aika vaikeita hahmottaa, niin tämä ei ole sokin, että hiekkatie. Tää enää niin kuin, tässä ei edes ajata autolla enää, tämä on kävelytie. Yli. Joten tota, mä oon tota, pikkusen jumissa. Ho, nyt kyllä, nyt räjähti joku juttu. Mutta tota, joo, mulla on kyllä ihan jossain tässä aivan, siis en mä saa tästä mitään selvää. Yksi mökki. Ja näitä, siis mä oon joka kerta, kun mä näen jonkun rakennuksen, niin ne on näyttänyt täältä. Nämä on tämmöisiä tota, itse asiassa, mitä rakennettiin tuon toisen maailmansodan jälkeen. Ei kyllä, ei ollut mitään faktapohjaista tuossa lauseessa, mutta Okei, mä lotolla, koska mulle har... mä, mä en oikeasti voi löytää yhtään mitään. Keskelle suoleen. Ei. Missä me ollaan? Viitelissä. Viteli. Pehun perä. Mä en oo koskaan kuullut meistä sitä nimeltä pehun perä. No, nyt kuulin. Nyt kuulin ekaa kertaa. Okei. Hei, tää on ihan uuden näköistä. No eipä ollutkaan. taas saman näköistä kuin kaikki nämä aikaisemmat. Tää on ihan mahotonta. Se on hienoa, että... Oliko tossa renkaita jotenkin biljoonittain? Ei kun Osta kaatopaikka tai Okei, missä on tapahtunut Suomen suurin palottelusurma? Selkeästi se pitää ehkä löytää. Se on selkeästi niinku pointti tässä. E Mä oon aika varma, että täältäkään ei löydä yhtään mitään muuta kuin tämmöistä pimeyttä. Herra Jumala, sata lunt. Mutta tota. <coughs> siis. On kyllä, siis Suomi on vaikea maa. Hieno maa on kyllä. En, en ole vaihtaisi mihinkään, mutta. Jos tätä haluaa pelata, niin se on kyllä mahdollista. Soutujoen tie. Okei, missä so soudataan joessa, jossa on myöskin tie? Aika paljon. Suomessa on aika paljon järviä ja jokiakin. Jos käyttää eikä lotolla. En mä, en mä, tätä heitä lotolla. Mä, mä yritän nyt etsiä jotain. Jotain vihjettä. Mä en tosiaan näitä videoita leikkaa hirveästi. Tai ollenkaan, koska nää on tota... No, kukaan ei sanoo, leikkaa, niin en mä jaksa. Jos, jos joku sanoo, että leikkaa ihmeessä, niin sit mä oon leikkaamaan. Mutta jos kukaan ei sano siitä, niin miksi mä leikkaisin, jos kukaan ei valita siitä se haittaa liikaa. näyttää on sellaisia ehkä stressittömiä videoita sen takia. Nämä on kivoja kuvata. Okei, siellä löytyy auto. Sivilisaatiota. Tota, toi auto ei enää liiku. Joo, se, se on lahonnut siihen. Eikö niin oikeasti? Joo, se on lahonnut siihen. Nice. Eli kenen auto, missä paikassa autot lahoa? no, täällä ei ole Mersotehasta, mistä tota, Mennään Kokkola. Mä ollaan ylivieskas. Ei varmasti ollut. Oikeesti, miksi tää on tätä tämmöisiä perämettiä? Tää oli niin, mä sanon, että mä lopetan tämän jälkeen, mutta ei tota yksi. Oikeesti, annapa joku ryhmä, missä mä voisin saada jotain pisteitä. Niinku, tää näyttää ihan samalta, mikä viimeiset 13 on ollut. Jokainen paikka, missä mä oon tässä videossa käynyt, niin ne on näyttänyt ihan samalta, paitsi se yksi, missä luki joku Helsinki ja Nurmijärvi. Saakeli. Hei, se on postilaatikkoja. Sitten tiedät, että tämä on muuten, niin me ollaan kaukana, koska postilaatikot on tässä, mutta vä niin kuin asutusta ei näy missään. Ja se kertoo, että me ollaan jossain aivan niin kuin, ihan jossain siis syvällä. Se kertoo Suurniemen tie. Okei, missä on suuria niemiä? Ei mitään hajua, mutta tuota, tuolla. Okei, jotain tuo. ei, siinä lukee myöskin Suurniemen tie. Siis oikeasti, siinä on postilaatikot ja lähein rakennus on tyyli jonkun kilsan päässä. Mitä? Fi Okei, siinä on tupla V. toi kertoo mulle paljon. Siinä lukee Virtaniemen Virta Mäentie. Ja siis toi Tuplave kertoo mulle sitä, että tämä on hyvin vanhaa aluetta, koska tuplave on, oli ennen Suomen niin käytetty sana, tai siis kirjain sanoissa. Ja siis mä itse asiassa tuota, ö, mm. niin mä itse asiassa tiedän, missä on. Mä muistan, Juukassa itse asiassa käytetään tosi paljon tuota tuplaveita vieläkin tänä päivänä. Oltikin tuota Heinolan vieressä. Jaa. Yksi vie. Yksi vie. Murtolammin tie onko on se murto lammen vai lammin? En tiedä. Eikä sen hirveästi pitää väliä, kun ei sano mitään osvittaa mulle. Mulla on nyt Soratiellä. tiellä. Soratiet kertoo siitä, että kansalla ei ole rahaa, joten tämä tarkoittaa vähän köyhempää aluetta. Mä en tiedä oikeasti, mitä selitän. Mä yritän vaan jäppää jotain, että tästä on jotenkin mielenkiintoista, mutta se ei, kukaan ei varmaan ole tässä kohtaa katsomassa. Jos sä oot tässä kohtaa katsomassa, niin heitä tykkää se kommentoi alas, että tupla V, jos katsot tähän Jos saat tässä kohtaa katsot tätä videota, niin laita tupla Hei, sinun on Raimo. Raimo täällä. Autot lahonnut tai jotain. Mm, mutta tota, mitä siinä lukee? Murtolampi. Okei, okay, missä, missä murrataan lampia? Hei, siinä on kunnon motari, tai siis tämmönen kunnon tie. Ö, me ei olla ihan siellä niinku kotirannan tie. Me ei olla ihan jossain siis jossain aivan syvällä jossain, jossain päin Suomeen, mutta ollaan, koska tämä on kuitenkin tämmöinen kunno, aika hyvin huolettu tie, <laughs> joka antaa ehkä jotain pientä vinkkiä siitä, missä päin ollaan, ei nyt hirveästi mitään, mutta voidaan ottaa ne kaikista ehkä niin kuin köyhimmät paikat semmoiset pois. Mutta lukeeko tässä mitään hyvää? Hei, siinä lukee jotain. Mikä hemmetin kukko? Siis, onko se joku oikeasti kukko? Karhila. Karhila, Kukko ja joku Mihailin kotiranta. Mitä? Siis mitä täällä? Mikä tää mesta Okei, okay, asutusta. Näyttää tommoset niinku perinteiseltä. Tuokin näyttää perinteiseltä. Mitä tos lukee? Karhila. Missä hemmetissä on Karhila? Mut me ei olla kyllä ihan jossain syvällä. Me ei olla missään niinku ihan pohjoisessa. Mä veikkaan, että me ollaan aika lähellä, no ei ihan lähellä kaupunkiseutua, tai siis pääkaupunkiseutua. Kukko? Onks kukko joku mesta? No varmaan, mutta siis missä? Okei, karhila ja kukko on selkeästi ne niinku big things. Okei, mikä fiilis mulla tulee? Missä päin on kukko? Ei harmaa. Tai jälleen kerran. Ei harmaita aavistusta. Missä on kukko? mikä on niinku kukkojen kotipaikka? Veikkaat se on orivedes. Jaa, miss monti? Ah, kukko. No ei sit hirveä paikkaa. Multian lähellä, ähtärin vieressä. Joo, ehkä nyt on aika lopettaa. Joo. Tosiaan tässä ei ole mitään tämmöistä, että viiden jälkeen tulee jotkut täydet pistet, vaan tämä on tämmönen open guesser. Kommentoi, jos haluttiin lisää tämmöisiä open guesser-videota. Mutta mä lopetan tosiaan tän yön tähän. Että nähdään huomenna. Terve!